Nyt lähti pyöriin. Noniin. Eli tässä on vanha laturi. Tää mokkula tulee kiinni tohon. Jonka jälkeen tää avonainen menee kiinni tohon. Sitten sen jälkeen täältä koneesta tää punainen tutti, täällä sisällä oleva juttu, Niin. tulee tohon päälle. Jonka jälkeen tulee 2 frikkaa ja sitten tää pieni mutteri sulkemaan sen. Sen jälkeen punainen tutti päälle siihen. Hyvä. Sitten noin osat tohon johonkin noin. Sitten nämä pitkät ruuvit tulee näihin 3 reikään, niitä on 3. Täällä ja täällä. Todennäköisesti niitä olisi tarvinnut ottaa pois. Aivan. Ja tää tulee kiinni tämmöisellä pienellä 8-millisellä. Toho. Yes. Aivan. Ja tää oli kiinni tässä. Tämän alla. Tohon. Niin tää lenkki. Musta johtajalenkki. Niin se oli niinku tossa alla käsittääkseni. Noin. Ja se oli siinä kiinni. Ja sit sen jälkeen, no joo, se nyt tuli jo selväksi. Tää kuuluu tietysti tohon. Ja sit tämä systeemi. Piti tätä settiä kiinni. Itse asiassa jos ihan tarkkoja ollaan, niin se tuli kiinni sitten tohon tai tohon, jompaan kumpaan. No. Okei, me rupee sit ruuvitkin loppumaan siinä jo. Joo. Ja siinä oli kans jotain pieniä ruuveja, jotain 8 mm. Eiku tuolla on yksi pieni. No. Sitten nää 17 milliset niin tuli molemmilta puolilta. Tässä on toinen. Niin piti kiinni. Tossa. Ja sitten tää, oliks tää 14 millinen? Niin porautuu tohon. Sen jälkeen kun se on täällä. Ja se tulee täältä kiskon läpi tää ruuvi. Ja se porautuu tähän kiinni. Joo. Ja sit jos on jotain pieniä ruuveja tai muttereja, niin ne pistetään sit kiinni sinne minne ne sopii. Ja jos ei jää joku mutteri, niin sit jää. Mut siinä oli käytännössä katsoen se miten me tää purettiin. Niin osiin kun me tää saatiin ja todettiin, että vituiksi meni. Joo, näytäksä sen uuden niin meille, niin näytetään se ero, niin voidaan ehkä näyttää jollekin, ketä tietää näistä enemmän, niin voi lähettää tämän videonkin. Okei, uusi. No, okei, siinä on vähän enemmän noita pykäliä tossa pyörässä, mutta sen ei oo niin väliä. Pistä samoin päin, niin pystyy. Mut, näin. Ja kun se on väärin, niin siis niin. Noniin. Eli tässä uudessa ei oo lainkaan pistoketta. Ellei se sit oo tietysti tuolla piilossa. Ei varmaan. Mut täällä on tämmönen reikä mihin pitäisi työntää ja meillä on tämmönen toisenlainen reikä. Eli toi on vanha ja toi on uusi. Sen lisäksi toi ruuvi. Tohon tuleekin, toi on ilmeisesti, niin. Noi on samat. Noi on samat. Ne on aika lähekkäin, niin ei niillä ole merkitystä, ne riittää ne johdot kyllä. Ei, mutta parempi olisi, että se tulisi sinne ulospäin. Ja sit meillä on ainoastaan yksi tommonen kiinnikeppi tässä uudessa. Mut se ei varmaan haittaa. Aivan, muuten on sit vielä yksi pieni ongelma. Itse asiassa aika isokin. Koska tuolla on kierteet sisässä. Tuolla on kierteet sisässä.
Noitten täytyy olla samat, eli nää on näin päin oikeesti. Mikä tarkoittaa, että... Älä liikut niin nopeasti. Mikä tarkoittaa, että tän, mikä on yhtenäinen ja läpi, niin pitäisi olla sama kuin näitten kahden, mitkä on läpi. Eli ei tää kyllä tuu ikinä menemään tohon, tää uusi laturi. Eli paskan möivät ja... Apuja tarvitaan. Ja palautetaan. Ja apuja tarvitaan. Autohommat on vaikeita. Noniin, mut me jätetään tää nyt tähän. Täältä erää. Mennään ton vanhan laturin kanssa kauppaan. Ja hakataan myyjä. Ei kun ostetaan uusi. No puhuu ruotsia tuolla, niin niitä kuvataan aina. Ai niin joo, ja sit tässä on nää välineet, mitä me käytettiin. Edetään noin ruuvit nyt tuohon. Ne säilyy siinä. Joo. Toi 8 millin oli sulta. Tässä on mun säälittävä työkalupakki. Varmaan jostain Glaasuussa. 3 euroa. Joo, juodaan nää kaljat nyt. Ei mitään, tää on tässä. Se oli sen remontin loppu.